Joo. No keskeisimpiä asioita on tähän koottu nyt sitten jälleen, niin kuin aikaisemminkin. Mä olen tuossa nyt ensimmäiseksi ottanut tämän VNN, valtioneuvoston hankintatoimen kehittämiseen. Eli tästä on kerrottu aikaisemmin täällä, eli selvitetään sitä, että millä tavalla valtioneuvostolle saataisiin vielä niin kuin nykyistä vähän laajempaa toimintaa tähän hankintatoimeen, että millä tavalla VN voisi tuottaa ministeriöille vielä enemmän hankintatoimen palveluja. Ja siitä oli lyhyt kysely ministeriöille osoitettuna, ja kyselyn perusteella niin kuin voidaan katsoa, että puolet ministeriöistä näkee tarpeelliseksi sen, että VN tarjoaisi niin kuin suurempaa hankintatoimen tai sinne keskitettäisiin vielä enemmän hankintatoimia ja tarjoaisi enemmän sitten ministeriöille palveluja hankintoihin liittyen. Ja sitten toinen puoli tässä kyselyssä oli sitten sitä, että kysyttiin, että millä tavalla tämä HANDin toimintatapa malli muutoksen läpivienti olisi niin hyvä viedä, ja että olisiko siinä hyvä, että ministeriöitä vietäisiin niin yhdessä eteenpäin ja niin, että nimenomaan tämä niin valtioneuvosto kärjellä eteenpäin, ja että se tuntuisi hyvältä, että tulee sitten varmistettua niin kuin yhteinen toimintatapamalli kaikille ministeriöille ja se VN-rooli siinä samassa yhteydessä sitten mietittyä. Ja tässä sitten lähdetään etenemään. Hansel tekee nykytila-analyysin ja kehittämisehdotukset, ja siitä työstää sitten raportin elokuussa, ja sen jälkeen sitten sen perusteella, tämän selvitystyön perusteella arvioidaan sitä, että mitä sitten jatkossa tehdään, minkälaisia päätöksiä tehdään. No, sit on ollut puhetta myöskin tästä konsernitoimijoiden laskutuksen yhtenäistämisestä, eli on todettu, että nimenomaan asiakkaat ovat kokeneet, että on erikoista, että konsernitoimijat niin kun toimii laskuttamisen osalta ja hinnoittelun osalta hyvin erilaisilla periaatteilla. Tämä ehkä eniten koskee nyt Valtoria ja Palkeita, mutta sitten jossain määrin muitakin konsernitoimijoita. Niin tässä on nyt lähdetty sitten etenemään, eli tässä on sellainen työryhmä perusteilla, joka lähtee sitten niin kuin katsomaan sitä, että mitä tilanteelle voidaan tehdä ja mikä se tavoitemalli sitten ylipäätänsä, niin kuin mikä se pitäisi olla, mihin pyritään. Sitten on lähdetty tekemään tuolla Valtiokonttorissa tähän HAMA-prosessiin, hankinnasta maksuun prosessiin, niin kuin tämmöisiä vuokaaviokuvauksia. Prosessikuvauksia. Näitähän on kuvattu aikaisemmin osittain vuokaaviokuvauksina, mutta sitten tämmöisenä karkeamman tason niin kuin PowerPoint-tyyppisinä kuvauksina. Nyt tehdään sitten tällaisia yksityiskohtaisia kuvauksia. Nämä on nimenomaan nyt tehty sitten myöskin käyttöönottojen tueksi. Et sieltä pystytte tarkemmin sitten katsomaan, miten nämä asiat siellä etenee uusien toimintamallien mukaisesti. Ja samaten sitten päivittää myöskin ohjeistusta siltä osin, kun on tarve päivittää. No, tutkihankintoja.fin osalta on niin kuin hauska kertoa tämmöinen asia, että se on päässyt mukaan tällaiseen vuoden huiput-kilpailuun, tämmöisessä jossain innovatiivisuuskategoriassa. Et se on sillä tavalla noteerattu, että tämmöinen hyvä, hieno palvelu on lanseerattu, ja katsotaan, miten siellä käy sitten kilpailussa. Sähköisen kilpailutuksen projekti etenee. Siellä pikkuhiljaa sieltä sitten näitä virastoja niin kuin vähenee, jotka ei ole sitten ollut tai ole ottanut Cloudiaa tai hankipalvelua käyttöönsä, että se vähenee, mutta Tehjoilla nyt tätä ratkaisua ei ole sitten vielä lopussa tehty, niin katsokaa, että varmasti tämä asia myös teidän osaltanne sitten etenee. Ja Hanselin puitejärjestelyä viedään sitten sinne palveluun vähitellen tässä. Toukokuun loppuun mennessä pitäisi olla kaikki siirretty sinne. Hankintasuunnitelmia käytiin täällä viimeksi läpi. Ja siitä on sitten lähetetty Webropol-kysely tästäkin. Ja kysytty sitä, että tavallaan vielä palautetta siihen, että onko teillä toiveita siitä, että pitäisi jollain tavalla sitä suunnittelua ja ohjeistusta muuttaa. Ja sitten näiden palautteiden pohjalta, mitkä tähän sitten pitäisi
maaliskuun loppuun mennessä saada, niin sitten jatkosuunnitelmat tehdään sen pohjalta, että muutetaanko jotakin vai ei, tai millä tavalla muutetaan, mutta lähtökohtaisesti ei tuskin tullaan tekemään mitään hirveän suuria muutoksia tähän näin. Hilma-palvelun uudistaminen jatkuu. Siellä on, menee eteenpäin tämä palvelumuotoilu. Siellä on vielä nuo haastattelut, mun ymmärtääkseni, on vielä käynnissä. Työpajat ja tämmöinen jonkinlainen protokin on sitten valmistunut, jota sitten voi demota. Siihen kehitysryhmään haetaan osallistujia. Jos olette siitä kiinnostunut ja teillä on siihen niin kuin näkemyksiä ja haluatte ottaa kantaa, niin Timo Rantaseen Hanselissa voitte olla yhteydessä. Laskuautomaation laajentaminen. No, tässä on noin viime vuoden kokonaistilanne, miten sitten viime vuoden osalta, niin kuin, mikä se oli. Mä rupesin erikseen nyt tässä käymään läpi, mutta sitten on tässä suunnitteilla näitä aktivointitoimenpiteitä vielä sitten tälle ja ensi vuodelle. Niitä voi ajatella myöskin niin, että ne on osittain ehkä valmistautumista myös handipalvelun käyttöön, koska siellä on niitä samoja sopimuskohdistuksellisuutta, esimerkiksi niitä samoja toimintatapoja, mitä sitten handissakin käytetään, niin niiden edistämistä se on etukäteen. Rikosrekisterimerkinnöistä ja sen verran, että se on hieman nytkähtänyt liikkeelle, että siellä on tavattu näitä keskeisiä toimijoita ja sovittu niin, että oikeusrekisterikeskus sitten tekee tiekarttaa siitä, että miten asiassa edetään. Ja se etenee sitten sen mukaan ja tehdään suunnitelmaa muun muassa noista lainsäädäntömuutoksista. Se on lähestulkoon varmaa, että lainsäädäntömuutoksia siellä tarvitaan, mutta ei pelkästään niitä, siinä on muutakin sitten. No sitten toi e-oppivaan liittyen, eli tätä teidänkin handi-toimintatapamuutosta varten, niin ollaan ryhdytty tekemään tämmöistä oppimisalustaa, tai siis verkkokoulua, mikä on täällä e-oppivassa sitten tulee julkaistavaksi, sitä on sinne työstetty ja tehdään että se eteenpäin, mutta se työ on vielä kesken, mutta se tulee sitten teille käyttöön sitten tähän käyttöönottojen tueksi. Ja sitten tietysti käyttöönottojen tueksi tulee jokaisessa käyttöönottoprojektissa palkkeiden antama sitten varsinaisesti handipalvelun koulutus, mutta tämä hankinta 2020 on sitten niin kuin tavallaan, se on vähän laajempi, se käsittelee kaiken kaikkiaan niin kuin hankintaa, ei pelkästään tätä handipalvelua. Toimittajayhteistyön kehittäminen kanssa etenee, eli tammikuussa oli näitä infoja toimittajille ja sitten on sovittu pilottien kanssa näitä toimittajatapaamisia ja aktivointeja. Tämä on asia, mikä sitten aina on esillä jokaisen käyttöönoton yhteydessä. Tietysti niin kuin jokaisen viraston omat toimittajat käydään läpi ja katsotaan sitten, että he on sitten riittävästi informoitu ja saatu ylipäätään kiinni ja niin tietävät sitten toimittajat myöskin, että miten jatkossa toimitaan. Ja tässä täytyy sopia toimittajan kanssa niitä myöskin niitä toimintatapoja. Mä en tästä nyt itse sano mitään, koska me käydään juuri tuota handipalvelua nyt sitten läpi. Sen ehkä voi sanoa, että ensimmäinen pilotointi alkaa tulla toukokuussa ja ensimmäisenä pilottina on palkeet itse. No, handin tietoturva on puhututtanut. Ja tässä on laadittu sellainen muistio tuonne TUVE-organisaatiolle, jotka siitä tiedusteli nyt sitten tarkemmin tästä handipalvelun tietoturvaratkaisusta, niin sitten on laadittu erinen muistio ja sitten toimitettu näille TUVE-virastoille. No, te olette saaneet eilen tuolta palkeilta asiakaskirjeen, missä on kerrottu sitten tuosta Rondon tilanteesta, eli Rondon toimittaja CGI on ilmoittanut irtisanovansa palvelua koskevan sopimuksen, niin se päättyy 2018 vuoden loppuun. Mutta siinä on sopimusneuvottelut nyt sitten käynnistynyt heti, kun tästä tieto tuli, niin käynnisty sitten toimittajan kanssa. Ja myöskin muita vaihtoehtoisia toimintatapoja sitten mietitään. Tästä ei kannata turhaa huolestua, että tämä on neuvottelukysymys. Eikä tarkoita niin kuin virastojen ja käyttöönottojen kannalta niin kuin mitään. Tämä palkeet
Valkeet ja mahdollisesti VM sitten hoitaa tämän asian toimittajan kanssa. Tällä tavalla. Tuosta vielä nopeasti sitä, että mulla on suunniteltu myös näitä seuraavia työpajoja, että näin, että täällä olisi nyt koko tälle vuodelle jonkunlainen tämmöinen suunnitelma sitten siitä, että mitä tuleman pitää. Tietysti nämä, mitkä tässä nyt on ensimmäisenä tulossa tässä niin kuin kesään mennessä, niin nämä on lähestulkoon niin kuin varmoja, mutta sitten noin, mitä tuonne syksypuolelle on suunniteltu, niin on ehkä vähän epävarmempia. Mutta tällaisia asioita ajateltiin, että olisi ihan hyvä käydä läpi teidän kanssanne ja sparrauttaa ja nimenomaan niin kuin tämmöisellä työpajana, eli olette sitten mukana työstämässä jotenkin näitä asioita. Eli tuossa seuraavan kerran sitten olisi asialistalla Hilma, sitten on vielä osaaminen, jossa olisi tässä sitten myös tästä e-oppivasta hankinta 2020 asiasta ja kesäkuussa sitten kuultaisiin vähän pilottien kokemuksia ainakin sitä käyttöönottoprojektista ja mahdollisesti palvelustakin. Tämmöisiä asioita nyt tällä kertaa, mutta nyt sitten siirrytään tähän asiaan, mitä varmasti tässä koko ajan kovasti odotatte, eli Handi-palvelun käyttöönottoon nimenomaan.